Panteramieli. Ei kannata Tämähän oli kun ei pääse maito. Grippiä taisi tulla hivenen liikaa. Liian kuiva kahva. Ei ole tottunut siihen tässä finaalisarjassa. Ja sieltä lähtee repaan toinen yritys. Ja se on 6 pistettä. Ja sisällä. 7. Minä en näe mitään. Ulkonahan se on. Mutta siltähän se olisi mennyt väärin. 8 pistettä. Liian kuiva kahva. Okei. Liian kuiva kahva. Voisitko heittää sitten tasaten? Kötsä kuivaa, Selin yleisön kahvaa. Tiina koettaa kaulahuilla saada huomiota. Sitä saamatta. Pieni vinkki tuli selostukselta koko ajan. En minä jaksa. Mulla on muutenkin jo niin paskat jutut, niin hyvä jos osa saa suoritettua pois. Ja ensimmäinen heitto. 8 pistettä. Ja yleisöstä pyydettiin kertomaan, että milloin olen valmistumassa. Perinteisesti olen sanonut ensi vuonna. Viime vuosina olen sanonut jo tänä vuonna. Tänäkin vuonna sanon tänä vuonna. Neljä viimeistä vappua ovat olleet viimeisiä opiskelijavappuja. Sieltä lähtee Kötsän toinen heitto. 10 pistettä. Paho on hukassa. Mikä on oikea viiva? Onko tämä oikea kenttä? Pelaanko minä tässä finaalissa? Ja sieltä lähtee Paho aloitus. Oi, mikä on nähty kymppi. Ja serpituuletukset päälle. Tähtää reikää, Paho! Tähtää reikää! Et oo ennenkään osunut. Tähtää Ollia, niin osut oikeanlaista. Eikö siihen Kuppa Ollia! Minua! Mä tarkoitan kyllä joo. Tähtäysohjeita huudellaan. Mutta mitä tekee Paho? Sieltä lähtee toinen heitto. Aika pitkä, aika pitkä. Melkein yli. Pikkusen näytti tarttuvan käteen. Smuuli keskittyy. Sieltä lähtee ensimmäinen heitto. Ja asti 6 pistettä. 8. En minä tiedä. Kuhan huutele. Saisinko uudestaan yleisöltä? Ette saa. No, tämä ei nyt tule kovin yllätyksenä, että etten saa. Sieltä lähtee Smuulin toinen heitto. Ja 8 pistettä. Ja hyvät ihmiset, kun nautitte virvokkeita tässä kentän laitamilla, niin meillä on myös pullopusseja, joihin tyhjät pullot voi pistää. Sitä ei tarvitse nakella ympäriinsä. Juusos heittää 4 pistettä. Ei tässä viippi!
Sweeppiä pyydetty yleisöstä. Sieltä lähtee toinen heitto. 6 pistettä. Ja hivenen kyllä leviää. Siellä mietitään, että mihin heitetään. Ketsä antaa ohjeet. Joonas lataa ja heittää. 4 pistettä. Heitä ristiin se tornille. Siellä on se linja, Joonas pitää se vasuurilinja. 3 tornia vasemmalla. Siellä mietitään, että mitä tehdään. Sieltä ristiin heität sen tornin läpi. Urpo! Tornin läpi, voi kertoa. Joonas lataa jälleen. Keskittyy. Ja sieltä lähtee toinen heitto. Ja 6 pistettä. Tornin läpi niin kuin toivottiin. Huhhuh. Eipa puhelin ns kadota kädestä. Aika ässä. Nätäksä teille. Laita, voi ihan vasen laita vaan. Ihan vasen laita. Juontaja meni tupakkitauolle. Sen tuureen paikalle ja heittiä pistettä. Aikohan heittiä kylissä. Ja Tapani Himanka pääsee iskemään. Ihan perinteinen himisjuttu. Ja 2 pistettä. Tasakentälle. Ja sieltä pyydän tuuraajia. Painoa. Kuijaopereita saatu, joten Pepa kuivaa kahvat ja vasen laita odottaa. Totesimme juuri tuossa Askelin kanssa. Ja taas oli ilmeisesti liian kuiva kahva, kun jäi vähän käteen ja asemolta ohi. Tuo kuivas vaikutti ihan hyvältä paperilla. Lähet yhtä hyvät heitot kuin Hiliksen lätä. Mutta missä on Paho? Kenen vuoro heittää? Leskis. Leskistä ei kiinni. Leskinen etsii kartus. Vielä pitää heittää. Jaksaa. Voisiko joku tulla lämmittämään?
Oi, nyt tuli kyllä melko nätti mikin pidike. Oona, tule pois sieltä, eikä sinusta puhu. Nähtävästi juttu ei oo parane niinku tässäkään asiassa yhtään. Jotakin. Kötsä. Kuivaa kahvat. Keskittyy. Se lähtee ensimmäinen. Heitto. 2 pistettä. Vesi loiskahtaa oikein komeasti. Jarrupartion kannattajat jo juhlivat. Kuten näkyy. Ja sieltä lähtee Joonaksen toinen heitto. Fuck. Se voi olla pappi, mutta se on niin syvänä tuolla lammikossa, että ei näe niin syvänä. Oh my. 5 pistettä. 7, siinä oli 10. Heitä paho reikään! Siinä oli 10. 7. Tähtää reikään! Paho pyydetään tähtäämään reikään. Maito! 6 pistettä. Virhe! Varoituksia! Tuomari varoituksia! Mr. Referee! Kompastu siihen! Kuka kaatuu seuraavaksi? Ja sieltä lähtee Pahon toinen heitto. Ja se on 4 pistettä. Ja siellä siirretään vielä se potkittu kyykkä oikeaan paikkaan. Varrelta-asiantuntijat kommentit. Heti heittäisin tuolla oikealla linjalla, oikeassa laidassa olevan linjalla, joka on lammikossa. Mutta mitä tekee? Muuli. Heittää 5 pistettä. Ei tarvi enää osua. Pitoa etsitään sekä kentästä että kahvasta. Ja sieltä lähtee 6 pistettä. Ai nätti, se oli nätti heitto. Kyllä. Mikä on tilanne? Yksi ero! Ja siellä johtaa. Pestä johtaa ekäärä. Ei ole aina. Yllätyin sitä. Kyllä, 4 pistettä. Ja loskat naama. VSC on 1,5 kyykkyä.
takana ottelua. Aika tasoisesti mennään. Sieltä lähtee Jyrkin toinen heitto. Ja 4 pistettä. PSC johtaa 1 pisteellä ottelua. Joo, niin se meni. Otetaan lauloja, niin katsotaan meidän joulukuussa. En vielä selvitä, että niin Elämme jännittäviä aikoja tässä finaalisarjassa. Ensimmäinen heitto. Kyykkä pois. PSC jo 3 pisteellä ottelua tällä hetkellä. Ja yleisöstä pyydetään Juusosta laskemaan pisteitä. No niin. PSC johtaa 5 pisteellä, 3 kyykkää pois. oikealla, tiedätkö? Jättäkää rapat rauhaan! Sieltä lähtee. Oi, 0-0. Mutta vielä on 3 heittoa. 3 heittoa jäljellä. Mitä tekee Jarva? Voittaa. Siinä kuulitte Tapanin kommentit ja sieltä lähtee. Oi. 4 pistettä. Ja Tuomakselle riittää 1 kyykkä. 1 kyykkä pois. 1 kyykkä. Pahoin missään nimessä haluan keulia, mutta kuohuva pullo on jo kourassa. Kyllä! Keurupartio on mestari! Jos ollaan laskettu oikein. Vielä viimeinen heitto. Ja toinen keikka pois! Eiköhän se ollut siinä. Ja joku heittää jo kelään. Sandaali! Koko heikko Ristiin koukkiekkoa. PSC voitti. Sellainen oli tämän vuoden A-sarjan finaali. Toivottavasti ensi vuonna saadaan paremmat selostajat. Opee! Ja lopputulos -14, -17. Yes! Hei, saisimmeko voittajien kommentteja? Paho. Näistä pikkuhuijauksella voi voittaa. Minä en huomannut mitään huijausta tässä, mutta Voittaa voi myös pelaamatta. Sun kartat pelas! Molemmat kartat! myös Tapani on voittaja. Pelasin 3 kautta sitten Jarpossa, myös minä olen voittaja. Ja näin päässään sitä kunniaa omimaan myös itselle. Paha pelas 13 vuotta sitten Bossissa, eli Veikkikin Tämä on totta. Voittaja alkaa ilmaantua tähän mikin ympärille. 12 tai jotain. Rupasin miettimään, että onko se ensimmäisen kerran, tai siis se viimeinen kerta, kun mä oon voittanut. Se on. Paha se on. Hei, kyykkäkaala alkaa. No, sanotaan viimeistään 6, riippuu kun me saadaan siellä paikat kuntoon, mutta varmaan jo 7:30 tienoilla. Ja palkintojen jako alkaa noin kello 8.
Eli jos olette voittaneet menneen vuoden aikana jokaisen suuntaan sinne, saatte kaikille. Näihin tunnelmiin. Ja silleen. Mä saan tää ykkös. Hyvä. Kieltä, mitä te sanotte. Mistä me sanomme? Parempi joukkue voitti tänään finaaliin. Kyllä se meni ihan niinku piti. Kyllä. Hei hei!